Mies palaa kuolemasta ja paljastaa, että Jumala ei tuomitse meitä niin kuin kuvittelemme risuaita risuaita todistus. Hei, minun nimeni on Väinö. Et ehkä tunne minua, mutta tarina, jonka kerron, muutti elämäni täysin. Äskettäin koin sen, mitä monet kutsuvat lähellä kuoleman kokemukseksi, ja mitä näin toisella puolella, ylittää kaikki mielikuvitukseni. Näin enkeleitä, kuulin Jumalan äänen ja minut konfrontoitiin kaiken kanssa, mitä olin elänyt tähän asti. Hetkellä, kun kaikki näytti päättyvän, minut asetettiin valinnan eteen, jatkaa vai palata. Kaikki alkoi tavallisena päivänä. En odottanut, että elämäni yhtäkkiä keskeytyisi niin äkillisesti. Olin matkalla töihin, jumissa samassa rutiinissa kuin aina, kunnes tunsin kipua rinnassa, jotakin kuin sietämätöntä painetta. Ruumiini vain lakkaisi reagoimasta. Toivottomuus valtasi minut, ja sillä hetkellä tiesin, että kaikki oli kauheasti vialla. Kaikki ympärilläni alkoi sumentua. Torvien ja ihmisten puheen äänet kuulostivat kaukaisilta, kuin olisin uppoutumassa syvään kaivoon. Näkyni hämärtyi, ja ennen kuin tajusin, ruumiini näytti leijuvan. Kuulin ääniä kaukaa, mutta en pystynyt ymmärtämään, mitä ne sanoivat. Viimeinen asia, jonka muistan, on se, että minut vietiin nopeasti sairaalaan. Yhtäkkiä kipua ei ollut enää, täydellinen hiljaisuus valtasi, ja sitten näin jotakin, mitä en koskaan uskonut olemassa olevan, valotunnelin. Pelkoa ei ollut, vain rauha, jota en ollut koskaan ennen kokenut. Lähestyessäni hahmoja alkoi ilmestyä. Ne olivat olentoja, jotka loistivat voimakkaasti, niiden siivet olivat valtavat ja majesteettiset, ja niiden kasvot säteilivät rakkautta ja ymmärrystä. Tiesin olevani enkeleiden edessä. He eivät puhuneet sanoilla, mutta pystyin ymmärtämään, mitä he sanoivat. Tunsin itseni pieneksi heidän läsnäolonsa edessä, kuin he olisivat olleet tuomitsemassa minua tai ohjaamassa minua. Sitten ääni, vieläkin voimakkaampi, kaikui kaikkialla. Se ei ollut tavallinen ääni, vaan tunne, voima, joka täytti jokaisen ruumiin osani. Se oli Jumala. Hän puhui minulle, ei ankarasti, vaan sävyllä, jossa oli sekä auktoriteettia että rakkautta. Hän sanoi, että oli aika katsoa elämääni, tarkistaa, mitä olin tehnyt tähän asti. Kaikki, mitä olin elänyt, alkoi kulkemaan silmieni edessä kuin elokuva, ja sitten tuomio alkoi. Olin siellä, Jumalan ja enkeleiden edessä, ja tunne oli valtava. Kaikki, mitä olin tehnyt, alkoi kulkemaan silmieni edessä, kuin koko elämäni olisi heijastettu jättiläismäiselle näytölle. Ne eivät olleet vain suuria päätöksiä tai merkittäviä hetkiä, vaan myös jokainen pieni ele, jokainen ajatus, jokainen sana, jonka olin lausunut. Vaikutti mahdottomalta piilottaa mitään. Alussa näin onnellisia hetkiä lapsuudestani, perhettäni, ystäviäni, kaikkia niitä muistoja, jotka olivat täynnä viattomuutta ja iloa. Mutta ajan kuluessa alkoi ilmestyä kohtauksia, joita mieluummin olisin unohtanut, vääriä päätöksiä, itsekkäitä tekoja, ihmisiä, joita olin loukannut ylpeydestä tai laiminlyönnistä. Tunsin syvää kipua, kun nämä muistot kulkevat silmieni edessä. Oli kuin jokainen virhe, jokainen puute olisi paljastettu, ei vain Jumalan, vaan myös minun itseni edessä, tavalla, jota en ollut koskaan ennen kohdannut. Oli hetki, jolloin yritin kääntää katseeni pois, kuin voisin välttää näkemästä tiettyjä jaksoja, mutta se oli turhaa. Se ei ollut pelkästään tekojani näytetty, pystyin tuntemaan niiden vaikutuksen toisiin, jokainen sana, joka satutti jotakuta, jokainen kerta, kun valehtelin, jokainen tilaisuus, jonka annoin mennä hukkaan. Oli kuin eläisin uudelleen jokaisen näiden päätösten painon, ja se oli tukahduttavaa. Kaiken tuon näytöksen keskellä Jumalan ääni kaikui jälleen, ei moitteettomasti, vaan totuutena, jota ei voinut jättää huomiotta, jokainen valinta, jonka teit, muovasi polkua, jota kuljit. Äänen sävyssä ei ollut tuomitsemista, vain muuttumattoman totuuden toteamus, ja se sattui enemmän kuin mikään rangaistus voisi sattua. Kuvien kulkiessa aloin havaita jotakin, se ei ollut pelkästään virheitäni, hyvyyden ja myötätunnon hetkiä myös ilmestyi. Pieniä eleitä, joita pidin tuolloin merkityksettöminä, mutta joilla nyt näytti olevan paljon suurempi vaikutus kuin olin kuvitellut, hymy tuntemattomalle, lohdutuksen sana ystävälle, teot, jotka näyttivät moninkertaistuneen maailmassa tavoilla, joita en koskaan voinut ennustaa. Minua tuomittiin todellakin, mutta en niin kuin olin kuvitellut. Se ei ollut tuomio, jossa oli tuomioita, oli kuin Jumala näyttäisi minulle todellisen heijastuksen elämästäni, ja jotenkin tiesin, että se ei ollut vielä päättynyt, oli vielä enemmän nähtävää, enemmän ymmärrettävää. Kun elämäni elokuva jatkui, jotakin muuttui.
Se ei ollut enää vain jatkuva virta muistoja, oli kuin jokainen teko asetettaisiin näkymättömälle vaalle, jossa jokaisen, hyvän tai pahan, paino ilmeni lähes aistivasti, ja tunne oli murskaava. Jokaisella pienellä valinnalla oli paino, joka sillä hetkellä näytti määrittävän sieluni kohtalon. Enkelit pysyivät vierelläni, tarkkaillen kaikkea huolellisesti. Heidän katseessaan oli vakavuutta, mutta samalla syvää armoa. Tunsin heidät hiljaisina todistajina jokaiselle päätökselle. Mutta oli enemmän, näytti siltä, että jotenkin he näyttivät minulle, että tuomio ei ollut vain Jumalan, se oli myös minut konfrontoitiin oman omatuntoni kanssa. Silloin tajusin jotakin, mikä oli siihen asti jäänyt huomaamatta, elämä ei ollut pelkästään oikeassa tai väärässä, vaan jokaisen teon taustalla olevissa aikeissa. Jotkut valinnat, jotka minusta vaikuttivat oikeilta, paljastuivat itsekkäiksi, juurtuneeksi ylpeyteen tai pelkoon, toiset, joita pidin merkityksettöminä, näyttivät nyt kirkkailta, valolla, jota en täysin ymmärtänyt, kuin niissä oleva hyvä olisi vaikuttanut enemmän kuin olin voinut kuvitella. Jumalan ääni kaikui jälleen, tällä kertaa lähempänä, melkein kuin kuiskaus, joka kaikui sisälläni, ei suuria tekoja muovaa sielua, vaan sydän jokaisen eleen takana. Ja nämä sanat lävistivät minut. Oli kuin olisin siihen asti tavoitellut suuria saavutuksia huomaamatta, että juuri pienet päivittäiset teot todella määrittelivät, kuka olin. Vaa keinui, ja pystyin tuntemaan jokaisen päätöksen painon painavan minua. Ilmestyshetken keskellä alkoi kasvaa tunne, katumus. Ei sitä, joka etsii pakoa rangaistukselta, vaan syvä katumus, joka tunnustaa, kuinka paljon olin laiminlyönyt pienten asioiden arvon. Kaikki, jolle en koskaan antanut merkitystä, näytti nyt ratkaisevalta, ajat, jolloin en antanut anteeksi, kuunnellut, ollut läsnä toisille, olivat ne hetket, jotka nyt painoivat eniten vaalla. Katsoin enkeleitä odottaen heidän reaktiotaan. He pysyivät rauhallisina, mutta heidän katseissaan oli jotakin, joka antoi minulle toivon kipinän. Oli kuin kaikista virheistäni huolimatta olisi vielä mahdollisuus lunastukseen, mutta tämä mahdollisuus riippui minusta. Vaan keinuessa katumuksen tunne kasvoi minussa, ja sitten tapahtui jotakin odottamatonta. Tuon hiljaisen tuomion keskellä kuulin Jumalan äänen uudelleen, mutta tällä kertaa siinä oli uutta voimaa, se oli vakuuttuneempi, mutta silti täynnä rakkautta. Mitä teet nyt, kun näet valintojesi painon? Kysymys kaikui sielussani. En tiennyt, mitä vastata. Olin maailman luojan edessä, tajuten ensimmäistä kertaa virheideni syvyyden ja valintojeni arvon. Se oli mahdollisuus lunastukseen, mutta en tiennyt miten. Tällä polulla yksi enkeleistä lähestyi minua. Hän ei sanonut sanaakaan, mutta ojentaa kätensä minulle. Kosketin hänen kättään, ja yhtäkkiä tunsin kuin jotakin siirrettäisiin minulle. Heti sen jälkeen kohtauksia alkoi kulkemaan mielessäni, mutta ne eivät olleet enää muistoja elämästäni, ne olivat kuvia tulevista mahdollisuuksista. Näin ihmisiä, joita voisin auttaa, hetkiä, jolloin voisin valita anteeksiannon vihan sijaan, myötätunnon tuomitsemisen sijaan. Näin tulevaisuuttani tarjottuna mahdollisuutena korjata menneisyyttä, mahdollisuutena tulla paremmaksi ihmiseksi. Sillä hetkellä ymmärsin Jumalan rakkauden ja armon syvyyden. Se ei ollut rakkautta, joka sivuutti virheeni, vaan rakkautta, joka tarjosi minulle mahdollisuuden korjata ne. Tuomio, jonka tunsin ennen, ei ollut tuomitsemista varten, vaan jotta voisin oppia, jotta voisin nähdä virheet itsessäni ja ymmärtää, että oli vielä aikaa muuttua. Jumalan ääni puhui sitten jälleen, tällä kertaa pehmeästi, melkein kuin tuulen kuiskaus, ei suuria tekoja muovaa sielua, vaan sydän jokaisen eleen takana. Ja sitten tämän päätöksen paino laskeutui minulle kuin vuori. Ajatus jatkaa eteenpäin, jättää taakse kipu, kärsimys ja elämän vaikeudet, oli houkutteleva, mutta samalla jotakin sisälläni tiesi, että minun ei vielä ollut aika lähteä. Näin rakkaani, ne, joita olin loukannut, ja mahdollisuudet, jotka olivat vielä edessäni. Suurempi voima kuin odotin, alkoi kasvaa sydämessäni. En halunnut luovuttaa, halusin, että tarinani päättyisi tähän, kun niin paljon oli vielä tehtävää. Sitten vapisevalla äänellä ja päättäväisyydellä täytetyllä sydämellä vastasin, minä valitsen palata. Valintani julistamisen jälkeen ympärilläni oleva ympäristö alkoi muuttua. Valo, joka oli aiemmin ympäröinyt minua, enkeleiden läsnäolo ja jopa Jumalan ääni alkoivat vähitellen etääntyä. Tunsin kuin minut vedettiin takaisin, kuin maanpäällisen elämän voima veisi minua takaisin todellisuuteen. Rauhaa oli vielä, mutta sekoittuneena kiireen tunteeseen. Tiesin saaneeni toisen mahdollisuuden enkä voinut tuhlata sitä. Yhtäkkiä hiljaisuus rikkoutui tutuiksi ääniksi. Kuulin taas ihmisääniä, tuntien ruumiini painon takaisin.
Avasin silmäni vaivalloisesti ja sairaalan kylmävalkoinen valo ympäröi minua. Lääkäreitä ja sairaanhoitajia juoksi ympärilläni, koneiden äänet seurasivat elintoimintojani, nopeat käskyt, kaikki näytti kaukaiselta, kuin olisin edelleen osittain kahden maailman välissä. Mutta vähitellen fyysinen kipu ja epämukavuus alkoivat saavuttaa minut. Olin elossa. Vähitellen tajusin, että ympärilläni olevat ihmiset olivat helpottuneita. Joku kuiskasi, hän palasi. He eivät tienneet, mutta olin ollut paljon syvemmässä paikassa kuin kukaan siellä voisi kuvitella. Ei ollut vain ruumiini, joka palasi elämään, vaan myös sieluni, tahto tehdä asioita eri tavalla. Minulle kerrottiin, että olin kärsinyt sydänkohtauksesta ja lääkärit olivat taistelleet kovasti pelastaakseni minut. Ymmärtääkseni oli hetkiä, jolloin he uskoivat, että olisi liian myöhäistä, mutta kun he taistelivat fyysisesti, jotakin paljon suurempaa tapahtui hengellisellä tasolla. Tiesin, että Jumala oli antanut minun palata ja että tämä mahdollisuus oli harvinainen ja kallisarvoinen lahja. Seuraavina päivinä, toipuessani, en voinut lakata ajattelemasta sitä, mitä olin kokenut. Se ei ollut jotakin, jota voisin vain unohtaa tai jättää huomiotta, jokainen yksityiskohta siitä kokemuksesta oli kaiverrettuna mieleeni ja sydämeeni, ja joka hetki tunsin kasvavaa tarvetta elää sen mukaisesti, mitä olin oppinut. Ensimmäinen asia, jonka tein, oli katsoa elämääni uudella tavalla. Aloin arvioida prioriteettejani, ihmissuhteitani ja sitä, miten käytin jäljellä olevaa aikaani. Ylpeydelle tai katumukselle ei ollut enää tilaa. Tiesin, että minun piti pyytää anteeksi niiltä, joita olin loukannut, ja enemmänkin minun piti antaa anteeksi itselleni. Tunsin, että minulla oli tehtävä, en tiennyt vielä tarkalleen mikä se oli, mutta tunsin syvästi, että elämässäni oli uusi tarkoitus. Jumala oli näyttänyt minulle jokaisen valinnan, jokaisen eleen tärkeyden, enkä voinut palata samaan rutiiniin, samoihin virheisiin. Olin valinnut palata, ja nyt jokainen sekunti merkitsi. Toipuessani fyysisesti lähellä kuoleman kokemukseni todellisuus vahvistui. Tiesin, että elämäni ei voinut jatkua kuten ennen, herätä joka päivä ja vain suorittaa päivittäisiä rutiineja pohtimatta syvästi valintojani olisi tuhlausta lahjalle, jonka olin saanut. Oli aika tehdä jotakin uudella mahdollisuudella, jonka Jumala oli antanut minulle. Ensimmäinen muutos tuli ihmissuhteisiini. Olin tottunut kantamaan kaunaa ja etääntymään ihmisistä, jotka jotenkin olivat loukanneet tai pettäneet minut, mutta nyt, kun ikuisuuden paino leijui päälläni, tajusin, että anteeksianto ei ollut valinnaista, vaan välttämätöntä. Soitin niille, joista olin etääntynyt, perheenjäsenille ja ystäville, ja nöyrästi pyysin anteeksi, missä tarvitsin, ja annoin anteeksi, missä se oli tarpeen. Reaktiot olivat moninaisia, jotkut yllättyivät, toiset epäröivät, mutta pohjimmiltaan tiesin, etten tehnyt tätä vain heidän vuokseen, tein sen itseäni varten, omaa paranemis- ja lunastusprosessiani varten. Mutta tämä ei ollut kaikki, oli myös sisäinen muutos, jota ei voinut enää jättää huomiotta. Jumalan ääni, jonka olin kuullut, tapa, jolla hän tuomitsi minua oikeudenmukaisesti ja armollisesti, kaikui mielessäni. Minun piti elää tällä samalla oikeudenmukaisuudella ja armollisuudella päivittäisessä elämässäni. Aloin etsiä tilaisuuksia tehdä hyvää ja enemmänkin tulla paremmaksi ihmiseksi jokaisessa pienessä yksityiskohdassa. Pienet eleet, kuten auttaa jotakuta kadulla, tarjota rohkaisun sana tai jopa kuunnella tarkasti jotakuta, joka tarvitsi puhua, tulivat tilaisuuksiksi näyttää rakkautta, jonka olin tuntenut Jumalan läsnä ollessa. Tajusin, että teot, jotka merkitsivät eniten, eivät olleet mahtavia, vaan vilpittömiä, halusta olla valo maailmassa, jopa pienillä elämän alueilla. Mutta sisälläni oli jotakin syvempää, jotakin, jonka tiesin tarvitsevani jakaa. Kokemus, jonka eläin, ei voinut olla vain sisäinen muutos, minut oli pelastettu, ei vain fyysisesti, vaan hengellisesti, todistamaan, ja siksi aloin kertoa tarinaani. Epäröin aluksi, peläten, ettei kukaan uskoisi tai että minun ajateltaisiin liioittelevan, mutta ajan myötä tajusin, että tätä totuutta ei ollut tarkoitus piilottaa. Joka kerta, kun todistin, tunsin yhteyden ihmisiin, se ei ollut vain yliluonnollisesta kokemuksesta itsestään, vaan sen takana olevasta merkityksestä, elämän arvosta, valintojen tärkeydestä ja varmuudesta, että jossakin tämän maailman ulkopuolella on täydellinen oikeudenmukaisuus ja vertaansa vailla oleva rakkaus. Joka kerta, kun jaoin tarinani, joku koskettui tavalla, jota en koskaan voinut ennustaa. Näin ihmisiä alkavan pohtia omia elämiään, sitä, mikä todella merkitsi, näin sydämet avautuvan anteeksianolle, rakkaudelle ja Jumalalle.
Ja niin tehtäväni selveni, toinen mahdollisuuteni ei ollut vain minua varten, se oli, jotta tarinani kautta myös toiset voisivat nähdä sen, mitä minä näin, että elämä on lahja ja että jokainen hetki merkitsee. Ajan kuluessa tajusin, että lähellä kuoleman kokemuksestani oli tullut enemmän kuin intensiivinen muisto tai henkilökohtainen muutos, se oli muuttunut elämääni ohjaavaksi kompassiksi. Sen, mitä ennen näin sarjana irrallisia päiviä ja merkityksettömiä valintoja, ymmärsin nyt osana suurempaa tarkoitusta. En ollut palannut vahingossa, jokaisella askeleella, jokaisella hengityksellä oli syvä merkitys. Aloin elää hiljaisella kiireellä, ei kiireen, vaan tietoisuuden mielessä, joka päivä, kun heräsin. Oli muistutus siitä, että Jumala oli antanut minulle mahdollisuuden tehdä uudelleen sen, mitä oli tarpeen, vaikuttaa ihmisten elämiin ja olla rauhassa sen kanssa, kuka olin ja mitä tein. En enää kantanut menneisyyden virheiden painoa, vaan rakennan paremman tulevaisuuden itselle ja lähipiirilleni. Kiitollisin osa oli huomata, että vaikka tein edelleen virheitä, olinhan edelleen ihminen, minulla oli nyt sisäinen kompassi, joka ohjasi minua, kun eksyin, tiesin, kuinka palata oikeaan suuntaan, kun ylpeys tai viha yritti vallata minut. Muisto tuosta taivaallisesta vaasta sai minut miettimään, mikä merkitsi, lopulta se oli rakkaus, anteeksianto ja myötätunto, jota kylvin matkallani. Jakaessani todistustani näin muutoksia ympärilläni olevissa ihmisissä, jotkut katsoivat minua epäilevästi, toiset uteliaasti, mutta aina oli niitä, jotka koskettuivat syvästi. Se ei ollut yliluonnollisesta kokemuksesta itsestään, vaan siitä, mitä se edusti, siitä, että elämä kaikessa yksinkertaisuudessaan ja monimutkaisuudessaan on pyhä, ja jokaisella valinnalla on kaikua ikuisuudessa. Eräänä päivänä, pohtiessani kaikkea, mitä olin kokenut, ymmärsin Jumalan antaman tarkoituksen täyteyden tuodessaan minut takaisin. Tarkoitus ei ollut suorittaa suuria sankarillisia tekoja, vaan olla läsnä, olla valo lähipiirini elämässä ja kulkea uskossa, tietäen, että jokaisella pienellä rakkauden teolla on vaikutus paljon pidemmälle kuin voimme nähdä. Ja niin sydämeni löysi levon. Saamani tehtävä oli selvä, ja vaikka en tiennyt, mitä tulevaisuus minulle tarjoaisi, olin rauhassa Jumalan antaman elämän suunnan kanssa. Tiesin, että kun viimeinen hetki koittaisi, olisin valmis kohtaamaan hänet uudelleen, tällä kertaa ilman pelkoa, vaan kiitollisuudella. Loppujen lopuksi elin täysipainoisesti toisen mahdollisuuden, jonka minulle annettiin. Tämän päivän koittaessa tiesin, että kysymys, mitä teet nyt, ei enää aiheuttaisi minulle ahdistusta, koska vastaus oli jo kirjoitettu jokaiselle elämäni kuuluvalle päivälle. Minä valitsin rakkauden, minä valitsin anteeksiannon, minä valitsin Jumalan. Tässä jännittävässä todistuksessa Sikur jakaa lähellä kuoleman kokemuksensa, paljastaen muuttavia hetkiä, jotka haastavat ymmärryksesi elämästä ja hengellisyydestä. Matkansa aikana hän kohtaa enkeleitä, kuulee Jumalan äänen ja saa kokea menneitä valintojaan. Tämä tarina on syvällinen kertomus rakkaudesta, anteeksiannosta ja lunastuksesta, näyttäen kuinka toinen mahdollisuus voi muuttaa kaiken.